Ai, mä oon ilmassa. Enkä pääse yli. En. Ja väärään suuntaan. Totta vitossa, kun se teleporttailee. Vitun runkkari. Aja ohi, koska sä teleporttasit. Vittu. Joo. No niin, nyt mä vedän kierrepotkulla sitä koko ajan tossa ja... Näin. No, ja sit mä en ota kiinni edes siitä. Kunhan nyt tekin olkapäähän ohi mennyt. Oho. Nyt vähän tärähti. Ihme, ettei se vittu teleportannut tai blokannut tai jotain muuta. Nyt tuleekin sit tuntiturpaa. Se vetää ultinsa. Vittu! Mä yritin. No se oli siinä. Nyt se on läpi. Nyt se on läpi vaikeammalla. Pörkele. Ei oo vituttanut kuin varmaan 2 tuntia, mutta niin, nyt se on läpi. Perkele. Vaikeammalla. Hard time, sanot vittu, niin no. Achievementti.